Mitään ei ole koskaan tapahtunut menneisyydessä. Ei yhtään mitään. Kaikki, mikä on tapahtunut, joskus on tapahtunut samanlaisissa nyt hetkissä kuin tämä. Mitään ei myöskään koskaan tule tapahtumaan tulevaisuudessa. Kun maaliskuun 12. päivä 2022 tulee kohdalleen, niin mitä sille tapahtuu? Se muuttuu samanlaiseksi nyt päiväksi kuin tämä. Siis muuta ei ole. On vain tämä päivä, nyt hetki. Irlannissa oli yksi pubin omistaja, joka oli nerokkaasti oivaltanut tämän tosiasian. Pisti katukäytävälle standin, jossa luki, pubin ulkopuolelle standin, jossa luki, free beer tomorrow. Ihmiset tuli paikalle, päättivät tulla huomenna saamaan ilmaista olutta. Tulivat huomenna, huomasivat, että taas se on vain huomenna. Siis mitään muuta ei ole kuin tämä hetki. Wilfried Stinissen, joka oli tämmöinen belgialainen karmelittamunkki, kirjoitti aikanaan kirjan, joka nimi oli Ikuisuus keskellä aikaa. Ja siinä hänellä on semmoinen ajatus, että jos tuolla on menneisyys, tuolla on tulevaisuus, niin tällä aika jatkumalla liikkuu yksi piste. Ja se on tämä hetki, nyt. Ja sitten sanoo, että tämä hetki, nyt, on se paikka, se kohta, johon ikuisuus inkarnoituu. Siis toisin sanoen ihminen, joka on läsnä tässä hetkessä, elää ikuisuudessa. Ja näin se on. Kun sä elät ikuisuudessa, sulla ei voi olla kiirettä, koska sulla ei ole aikaa. Jos ihmisellä on kiire, niin se tarkoittaa sitä, että siellä on liikaa aikaa ja liian vähän ikuisuutta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kun sä oot läsnä nyt hetkessä, niin sä oot paikassa, joka avautuu ylöspäin. Sä elät paikassa, johon sä saat kaiken, mitä sä tarvit. Jos olet läsnä. Nyt. Ensimmäinen edellytys päästä läsnäolon tilaan on rohkeus menettää kontrolli. Sillä niin kauan, kun sä yrität hallita, kontrolloida, niin sä astut pois nyt hetkestä. Koska nyt hetkestä, tässä hetkessä voi olla läsnä vain semmoinen, joka on haavoittuva, avuton, heikko, joka ei enää kontrolloi. Ja se on sen edellytys, että silloin sä saat ylhäältä valuu kaikki se, mitä sä tarvit tähän hetkeen. Ja usein se tarkoittaa nimenomaan sitä, että sun intuitio on niin vahva, että sä pystyt kuulemaan ne viestit, mitkä haluaa sulle tulla. Jotakin vuosia sitten mä esitin itselläni kysymyksen, kun olin näkevinäni, että aika harva ihminen loppujen lopuksi on aidosti läsnä. Että missä johtuu? Mikä on se syy siihen, että ihminen ei ole tässä ja nyt läsnä? Niin vastaus tuli sisältä, että se on pelko. Pelko, että mä en riitä, että mä en kelpaa. Mä en ole tarpeeksi, mun ei käy hyvin. Ja silloin ihminen ottaa elämän ikään kuin hallintaansa tai kuvittelee ottavansa. Ja rupeaa riittämään, rupeaa tekemään itsestään merkittävää, hallitsee ja kontrolloi ja astuu samalla tietämättään pois tästä hetkestä läsnäolon tilasta. Lakkaa olemasta haavoittuva, lakkaa olemasta avuton, nöyrä, hiljainen, luottavainen. Silloin kun ihminen tuntee, että hän ei riitä, ei kelpaa, niin hän ei saa tehdä virheitä eikä erehtyä. Hänen täytyy osoittautua täydelliseksi, koska jos hän tekee virheitä ja erehtyy, niin hänen riittämättömyytensä ja kelpaamattomuutensa tulee ilmeiseksi. Hän paljastuu. Samoihin aikoihin mä esitin itselleni kysymyksen, että mistä se sitten johtuu?
että on olemassa ihmisiä, jotka ovat aidosti läsnä. Ja sisältä tuli taas vastaus, että se on rakkaus. Rakkaus. Että mä riitän. Mä kelpaan. Mun käy hyvin. Mua kannetaan. Ja kun mua kannetaan, mä riitän, mä kelpaan. Mä voin olla levollinen, mun ei tarvitse ponnistaa. Kaikki on hyvin. Ja tämä onkin semmoinen yksi keskeinen kokemus ihmiselle, joka elää läsnäolotilassa. Että hän kokee, että kaikki on hyvin. Koko ajan kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin huolimatta siitä, että saattaa olla vaikeuksia tai vastoinkäymisiä, mutta kun ihminen hyväksyy ne, ottaa ne vastaan ja oppii niistä, niin kaikki on hyvin, koska on aivan oikeat vaikeudet tällä hetkellä. Ihminen, joka elää läsnäolon tilassa syvästi vakuuttuneena siitä, että rakkaus kantaa häntä, niin hän saa olla inhimillinen. Hän saa tehdä virheitä. Hän saa erehtyä. Joku on sanonut, että mä en koskaan tee samaa virhettä 2 kertaa. Mä teen se 3 kertaa, 5 kertaa, 6 kertaa. Niin monta kertaa, että mä opin. Ja näin ollen ihminen, joka elää syvässä itsensä hyväksymisen tilassa, eli siis rakkaudessa, hyväksyy itsensä keskeneräisenä ihmisen, joka tekee virheitä. Ja tämä on merkittävää, koska muunlaisia ihmisiä ei olekaan kuin keskeneräisiä ja niitä, jotka tekee virheitä. Joku on sanonut, että maailmassa on 2 ihmisiä. Niitä, jotka tunnistavat ja tiedostavat keskeneräisyytensä, heikkoutensa, syntinsä. Ja niitä, jotka eivät vielä sitä tee. Kyse on siis tietoisuudesta. Miten sä oot tietoinen omasta keskeneräisyydestä ja miten sä hyväksyt sen? Ja tämä on merkittävä asia, koska tässä on myöskin semmoinen lainalaisuus olemassa, että mitä suurempi tarve sulla on tuomita, mitätöidä, väheksyä, halveksia muita, sitä ohuempi on sun itsetuntemus. Ja kääntäen, mitä syvemmin sä oot tutustunut omaan keskeneräisyyteesi, sitä helpompi sun on kunnioittaa muita. Koska ei ole enää mitään halveksuttavaa, koska sä oot ne samat asiat kohdannut itsessäsi. Kristus, joka oli tämmöinen kiteyttämisen mestari, on sanonut tämän hyvin lyhyesti ja hyvin niin kuin nasevasti. Että joka on saanut paljon anteeksi, rakastaa myös paljon. Kiitos.